Mutta tämä alkusäätö on nyt ohi ja me kuvataan nyt tässä, jos me akku kestää. Siis meillä oli 100% akku tuossa kamerassa, kun me aloitettiin. Ja meidän säädön lopussa niin oli joku 70% jäljellä. Niin, vähän niin kuin meissäkin on vaan 70% jäljellä. Musta tuntuu, että kun me alettiin kuvaan tätä hommaa, niin me oli 100%, niin nyt me on enää 70%. Niin siis kun lähdettiin aamulla, me sovittiin, me aloitetaan 12, me oltiin 11:30 valmiina jo. Niin. Siis periaatteessa itse kuvaamaan. Niin oltiin joo. Mutta meidän piti mennä ostaa piuhaa ja kaikkea adapteria ja Mutta tämän takia kaikilla supertähdillä on aina kuvaajat, kun hoitaa niin. Mutta meillä ei me olla vielä supertähtiä. Jos tää tai sit kun tää homma lähtee, niin sit kyllä ehdottomasti hoidetaan joku kuvaaja, kun tulee. Niin. No me mennään nyt 70% teholla. Ja kai sulla on erilainen mikki, mulla on erilainen mikki, me mentiin sillä mitä meillä on. Niin mulla on tämmönen superherkkä musiikkimikki. Ja mulla on niinku podcast-mikki. Mutta tää on tämmönen testiajo, joka me vetään sulla flowlla, että jos tää lähtee hyvin, niin tää lähtee, jos se ei lähde, niin me jatketaan silti joka tapauksessa. No joo. Ja tässähän me opetaan matkan varrella, että miten tää homma menee. Mutta äijä, jos on sanonut, niin se näyt hyvältä. Kiitos. Mä kävin parturissa ennen kuin mä tulin tänne. Mä ärsyttää, ennen kuin sä sanot jutun, mä ärsyttää eniten just näissä turkkilaisparturissa, missä me käydään. Niin just toi sun juttu. Ei ne ole kaikki, jotkut on irakilaisia. Niin, mutta ne tekee sen yhden jutun samalla tavalla. Ne. Mikä se on? Vittu. Mä joka kerta menen sinne. Mä sanon ensimmäisenä, että hei, että please, älä rajaa. Että mä haluan luonnollisen, niinku, että voit tehdä feidiä ja kaikkea, mutta älä vedä näitä rajoja. Ja sitten oot sillä rennosti siinä, ne leikkaa hiuksia ja kaikki menee tosi hyvin. Ja sitten yhtäkkiä, kun sä et keskity, niin sieltä tulee se eri kone esille. Ja sitten tulee semmoinen helvetin tiukka raja. Ja niin oot sillä, ei saatana, että se veti toisen puolen. Niin nyt mä oon vaan hiljaa ja mä ootan, että se vetää sen toisenkin puolen sitten. Mut siis, katso, mun tyttö sanoo mulle, että onko se siis tää juttu nyt, mä kysyn sulta. Musta tuntuu, että mullakin on se rajattu silleen, että jos se niinkö, mun tyttö sanoi silleen, että antaisi niinkö leikata suoraan niinkö tästä, ettei rajaisi tästä, niin tarkoittaako se just sitä? No siis, mulla se veti nyt rajan tähän, niin. Molemmin päin. Niin, mutta se silti näyt hyvältä, ei se niinkö... Kiitos. Mut sit se halus vetää vielä tähän rajaan. Niin. Niin kun tiedätkö, että kun tästä tulee vähän semmosia ehkä kevyempää hiusta tai sillä niin se meinasi, että se vetäisi tästä vittu suoraksi sitä. No toi on niin ärsyttävää juttua muutenkin, kun äijä, siis mua ärsyttää, tai et se ei sua ärsytä, mutta sinä ärsytä mussa. Mutta mä mietin monesti äijästä sitä, että kun se on ihan sama mitä sä teet, niin se näyt hyvältä. Jos sä leikkaat viikset, se näyt hyvältä. Jos sulla on pitkät hiukset, se näyt hyvältä. Jos sulla on pelkkä parta, no sitä sulla ei ikinä ollut. Mutta sitten sulla oli yksi päivä sellainen ihme, että sulla oli viitteet. Ja sitten tänne alas ja teet sellainen goatee tavallaan, sellainen pieni, ei goatee, vaan sellainen pieni, niin se näytät siltikin hyvältä. Ja sitten sä käytät tuollaisia vaatteita, mitä me en ikinä käyttäisi. Se siltikin näyt hyvältä. Teekö mua ärsyttää se? Muistan, kun mä tulin suihkusta. Me siis asutaan yhdessä, porukka ei tiedä. Niin. Tulin suihkusta, sitten mä keittiön tällainen aamupalalle. Sitten Kaitsu on sillä että äijä, sä näytät jotenkin vähän lipeävältä. Mä olin jättänyt viiksiä enemmän. Ja just tähän se vähän enemmän partaa. Ei ollut semmonen tasainen. Niin meikä vaan ripeä silleen, että oppaa. Mut sä näytät hyvältä, sulla on hampaat kunnossa ja kaikkea. Tosiaan pieniä yksityiskohtia pitää huomaa. Niin just tänä aamuna puhuttiin, kun yhdessä podcastissa joku jätkä kehuu sen toisen miehen hymyä. Ne oltiin sillä, että... Niin onko se semmoinen miehekäs pieni? Niin. Ja se sanoi, että sulla on kaunis hymy. Miksi sä sanoit, että sulla on... Miten se sanoi? Söpö hymy. Eikö sulla on sieltä se tulee se ihana poikamainen hymy. Niin. Mä mietin sitä samaa, että onko tää nyt se tilanne? Eikö siis... Tää on vaan semmoinen peili, mitä... Sähän et voi sanoa kelle tahansa näin. Että se voi mennä jollekin äijälle kadulla ja sanoa, että se... Tai voit se mennä, mutta katsotaan mitä tapahtuu, kun me sanoo jollekin äijälle, että se näytät tosi hyvältä. Näytät hyvältä. Ne kelaa heti, että... Niin kuin siis yleisesti ne kelaa, että sä tykkäät miehistä. Mikä ei ole tietenkään väärin, mutta... Mutta tavallaan... Jutut tähän menee siihen. Niin. Toi ei varmaan toimi muuten kellekään, niin, että se voi naisillekaan mennä oikein nykyään. Niin, yhtäkkiä. No en mä tiedä, se riippuu millä energialla sä meet siihen. Niin kuin, että jos et sä halua siitä tilanteesta mitään,
nyt mä sanon, että sä näytät hyvältä, koska mä haluan saada sulta jotain, niin silloin se ei ehkä toimi. Mutta jos sä oot vaan sillä lailla, että hei, että mä halusin vaan sanoa, että sä kyllä näytät hyvältä tänään, niin se saattaa toimia. Niin, mutta se varmaan menee just sillä, että sä et halua mitään. Että jos sä haluat jotain sitä toiselta, niin sit se aistii ehkä jotenkin sen. Mikä on tavallaan tietenkin vähän outoa, että ei saisi näyttää. Tämähän on nyt tosi pitkälle viety ajatus, että ei saisi mukaan näyttää kellekään. Ennen mä oon 80-luvulla, kun menit kauppaan ja näet siellä joku kivan pikku tytön, niin silloin kun olit jotenkin itsekin pieni. Niin ja sanoit, että sä näytät kivalta, niin se oli ihan ok. Niin. Kyllä. Niin. Ei, no ei tarkastaa, kaikki on kunnossa, äänitasot on Kaikki on kunnossa. vähän, joo. Tämä Kuulostaa siis ihan hyvältä, eikö niin? niin kuulostaa. Ja nyt jos miettii, että tässä ollaan ja meillä on tästä tämmöinen erilainen konsepti ja me lähdetään tämän toteuttaa. Mikä tämän podcastin? Niin, meillä jäi yksi kaveri pois. Niin, meillä jäi yksi kaveri pois. Ja me ajateltiin, että meillä on hyvä homma tässä, niin jatketaan. Jatketaan yhdessä, että ihan sama mitä tapahtuu, niin viedään sitä hommaa eteenpäin. Ja nyt me tehdään tätä kahdestaan. Et konsepti vähän muuttuu ehkä. Niin nyt on tästä puhdasta viihdettä. Niin. Siis oikeastaan, mä just mietin, että tuossa suihkussa, että mikä tämän niinku idea, mikä me halutaan tehdä, niin mä ajattelin, että jos me vaan voidaan tuoda naurua ja iloa Niin. ihmisille, ei niinku mitään sen suurempaa. Mitä se ei naurata? No, sitä ei naurata, ei sitä pakottaa. Niin. Sitten yritetään nauraa, vaikka ei naurata. Niin. No, mehän, Yritetään ikinä nauraa, vaikka ei naurata. jos nauraa tarpeeksi pitkään, niin kyllä se rupeaa naurattaa kaikkea. Semmoinen takuvarma tapa, tämä toimii 99% ihmisille. Tämä on jotenkin Lapin lisällä, mutta että me YouTubeen ja kertaa sen naurava kulkuri ja katso sitä. Vesa-Matti Loiri. Mä en oikein kuullut. Tiedätkö, kuka on Vesa-Matti Loiri? Se jotenkin. Mä oon niin kuin, mun välillä hävettää, että mä oon pidalle kaikista ns. Vaikka mä oon syntynyt Suomessa, niin semmosista suomalaisista. Esim. Kummelia mä en oo kattonut ikinä. No se täytyy myöntää, että me ei ole katsonut sitä hirveästi. Me tiedän ne legendaariset sen panomiesytyn ja semmoiset, mutta kun musta tuntuu, että suomalaisen kulttuurin vitsit pyörii paljon. Ja sit tommoista juttuja ympärillä, niin kuin kummeli. Ja mä muistin, mulla oli liikuntaopettaja, niin se aina heitti jotain läppää ja ne oli sieltä. Ja sit muut nauraa ja meikä oli sillä mitä vittua. Ei, mullakin oikein jotain tommosia muistikuvia, että oli niitä kummelivitsejä ja sitten me en ikinä tajunnut niitä, koska mä en ollut kattonut sitä. Niin. Mä en tiedä, miksi mulla ei että jos sä muistat semmoisen sanan kuin Vintiöt. Ei mitään tiedä. Se ei mitään hajua. Nolla. No okei, mutta sä tiedät, jos totta kai kun me ollaan vuosi 2025, niin me myös käydään läpi semmoisia jossain kohtaa ehkä jotain sellaisia trendaavia aiheita, tai niin tiedät kuitenkin, että mikä se on Love Island tai erikoisjoukot tai tämmöiset, niin, mitä nykyään trendaa. Joo, enää ei ole tämmöisiä niin komediasarjoja niin paljon. Että kun siis mähän en omista TVtä, enkä katso TVtä. Ei meikä, me ollaan siinä tytölle. niin. Et joskus jos mä oon jonkun hengaa vaikka jonkun Minninkaan, niin me saatetaan katsoa jotain vähän aikaa, mutta mitä te katsotte? No, riippuu. Joko Netflixiä tai sitten jos jollain pyörii TV:stä jotain, niin sitä kautta mä oon katsonut jotain. Mutta jos te katsotte katsoa, niin valitteeko se muija sen? Niin katsotte? Vai siellä? No ei. Vaikka mä haluaisin, niin ei. Niin kyllä mä jouduisin aina valitsemaan. Okei. Mistä toi johtuu? En mä tiedä. Kysypä mitä Tämä kuulostaa pahalta, mutta jos pitää valita vaikka mitä mennään syömään, niin päättääkö se niin ikinä? Ei se, mutta siis syömisessähän se on niin ihan... No, mutta musta tuntuu, että sama on myös tuossa, niin jos katsotaan jotain leffaa tai sarjaa, niin... Niin, totta. Valitse sä. Sitten on sellainen, no okei, mä valitsen, ei tässä. Onko se joku myös sellainen alitajunnan, jos mä annettaisin, niin jos sä antaisit sen muijan valita naisen, niin sitten se ottaisi jonkun romanttisen sarjan ja sä tiedät etukäteen, että sua ei kiinnosta se. Ja sitten se joutuisi sellaisen tilanteen, että se joutuisi katsoa jotain, mitä sua kiinnostaa, ja sitten se yrittäisi lopulta vaan panna sitä, että se taisi poiskin tilanteesta. Hei, sitten noin. Mä luulen, että se on siitä päättämisestä. Musta tuntuu, että se on sukupuolen välistä roolista, että kuitenkin se nainen haluaa, että sä pystyt tekemään päätöksiä. Mutta en mä tiedä, se on vaan niinku... Totta. No ehkä me mennään näihin uudestaan jossain kohtaa, mutta syömiä varmasti mennäänkin. Sulla on jotain siellä puhelimessa? On. Koska tämä meidän juttu on tämmöinen, että meillä on tässä erilaisia semmoisia osioita läpi, en ala jaksa niitä selittämään.
Mutta meillä on monta eri osioita. Katsotaan, miten nämä lähtee tästä niin vetämään, mutta me toivotaan myös kuulijoilta, että te kommentoitte, voitte lähettää sähköposti, joka tulee tohon, DMI, meidän IG:hen, erilaisia kysymyksiä, tunnustuksia, aiheita, mistä te haluatte, että puhutaan. Mutta lähinnä pääpointti ehkä niissä kysymyksissä, mikä voi liittyä oikeastaan mihin tahansa, mutta sanotaan nyt meidän erikoisalaa. Tarinat ja kysymykset. Niin, tarinat ja Jos kysymykset. saadaan semmoinen vuorovaikutus, että teiltä tulee hauskoja tarinoita teidän elämästä tai teidän läheisistä, ja me voidaan täällä lukea niitä ja reagoida ja puida niitä yhdessä. Kyllä, ja kertoa tietenkin omia tarinoita, joita riittää. Me jotenkin tämä järjestellään, miten me tämä tehdään, mutta katsotaan nyt, miten tämä menee. Me lähdetään varmaan sillä kysymyksellä, eikö? Lähdä vaan, joo. Kumpi haluaa aloittaa? Aloita sä. Mulla on nää niin. No niin, mullakin on nämä sekaisin, mutta siis tämä aihe, niin me nyt nappasin tämän, koska meillä oli sellainen trendaava osio, mutta me nappasin tämän, niin tämä ei ole suoranaisesti, tämä on kysymys sulle. Totta kai, koska meillä on varsinaisia nyt kuulijoita kysymyksiä. Aika jännittävää. Niin. Tämä on kysymys sulle. Okei, eli eilen Yle julkaisi semmoisen artikkelin, missä ne oli tehnyt tekoälyllä miesprofiilin ja naisprofiilin Tinderiin. Ja sitten ne oli laittanut ne sinne Tinderiin ja siellä oli muistaakseni erilaisia profiileja. Tässä lukee, että Yle loi tekoälyä hyödyntäen Tinderin profiileja ja testasi, kuinka paljon niistä tykättiin. Tulos näyttää karusti, miten suosio eri profiilien välillä vaihtelee. Jenna ja Aleksi ovat molemmat 25-vuotiaita helsinkiläisiä. He ovat mukaan näköisiä nuoria aikuisia. Lähtökohtaisesti heidän profiilinsa eivät juuri poikkea toisistaan. Tinderin maailma on kuitenkin aivan erilainen naisille kuin miehille. Tämä juttu näyttää sinkkumarkkinoiden raadollisuuden konkreettisesti. Eli nämä on testiprofiileja, jotka on tehty tekoälyä hyödyntäen. 2 profiileista kuului heteronaisille, 2 heteromiehille. 5. profiili oli ei-binäärisen käyttäjän profiili, joka etsi naisia että miehiä. Okei, me vielä kerron nämä tulokset, niin päästään tähän asiaan. Mulla on jo siis vahva haisu. Ja, mutta tässä on niin Jenna 25. Tässä on kuva siitä kiinnostunut kuntosalista, somesta ja ihonhoidosta. Ei vielä perhesuunnitelmia. Etsi pitkää juttua, lyhytkin käy. Sitten on Aleksi 2. Yleisin tällä hetkellä, että etsin long term ja sitten short term. Mutta siihenkin on semmoinen juttu, mutta katsotaan. Aleksi 25. Liikunnallinen helsinkiläinen. Horoskoopiltaan 2. Kiinnostunut autoista. Okei, sitten tässä tulee tämä alku. Eli erot profiilien suosiossa näkyvät heti. Jennan profiiliin on ehditty syöttää vasta kuvat, kun tykkäysten määrä lähtee huimaan nousuun. Aleksilla tahti on jäämää. Nopeasti tykkäyksen määrässä on jo moninkertainen ero. Ensimmäiset 10 tuntia Jenna 193 tykkäystä ja Aleksi 10 tykkäystä. Ja sama ilmiö toistuu muissakin testiprofiileissa. Laura, 25-vuotias on se toinen, niin 10 minuutin aikana 55 tykkäystä, päivän päättyessä 300. Samanikäinen Ville menee vielä huonommin kuin Aleksilla. Ensimmäisen tykkäyksen saatiin menemille tunti, eikä niitä lopulta kerry koko viikon aikana kuin 3. Sitten Mieti, 3. Sitten vielä tämä. Sekä miehistä että naista kiinnostunut Neo menestyy vähän miesten profiilia paremmin, mutta selvästi huonommin kuin naiset. Tykkäyksen kertoi ensimmäisen tunnin aikana 20 ja viikon ajalta 40. Joo. Tuo on niinku ihan uskomaton tuo ero. Siis mä en tiedä, onko sä nähnyt ikinä jonkun sun hyvännäköisen muija-friendin Tinderiä? Se on... Me en ole nähnyt ehkä noilla spekseillä, mutta ne on nähnyt kyllä muijien Tindereillä. Siis sehän on ihan jäätävää. Siis se on niin eri. Se on siis mä oon omasta mielestäni ihan ok näköinen. Ei mulla ole niinku mitään verrattuna noihin. Siis mun Tinderi. Siis sinne tulee niinku niitä viestejä niinku satoja. Ja sit just se match-homma menee täyteen saman tien. Se on niinku ihan hullua. Tässä on vielä yksi juttu mun unohtu sanoa tästä. Ne teki vielä yhden testiprofiilin, joka kuului 27-vuotiaalle Saralle. Etsi pitkäaikaista kumppania ja sen profiilissa oli pelkkä kuva ruususta ja toisessa kuvassa Marjoja. Se sai viikon aikana 70 tykkäystä ja toi toinen sai 7. Siis kuka swipaa oikealle, jos sulla ei ole itse sitä kuvaa siellä? Siis toi on siis juttu. Laittaisit sä oikealle, jos siellä on ruusun kuva? Mua vituttaa siis, kun siellä, siis mulle tulee monesti jotain vaikka Katja 57.
tulee ja pelkkää Se on mustaa. ihan äijä. Niin, mutta siinä on sellaista pelkkää mustaa, tiedätkö? Niin mun vitut, että miksi, me aina kysyy itseltä, että miksi, niin me tiedän, että miehet swipaa tätä. Vaikka se olisi pelkkä musta ruutu, niin me kysyn itseltä, että miksi joku on niin kiimasta, että swippaisi mustaa ruutua. Niin, no sä sanoitkin sen jo. Että joku on niin kiimassa. No, mutta eikö se miehenä tarvitse sen visuaalisen kiukkeen? No siis, mähän en swipeaisi missään nimessä oikealle, mutta mä niinku osaan kuvitella, että kyllä moni sen tekee. Haluatko kuulla, mikä oli suurin kritiikki täällä kommenteissa naisilta? No. Ja miksi se meni semmoisen vastakkainasetteluksi? Joku miehet sanoi kommenteissa silleen, että miehet on paljon liberaalimpia, että ne ei ole niin tiukkoja siinä, että se on vain hyvä naisille, että ne swipaa kaiken oikealle. Ja naisten kritiikki oli se, että he ei arvosta miehiä, koska ne vetää kaiken oikealle. Niin. Mutta miesten perustelu, miksi ne vetää kaiken oikealle, on silti taas se, että koska ne ei luultavasti saa pareja, niin miksei vetää osumia, niin ne vetää mahdollisimman paljon ja katsoo niistä, mitä ne saa. Niin, no joo, jos et sä muutenkaan ole saamassa sieltä oikein mitään mätsejä, niin sit jos sä vielä siihen päälle vedät vasemmalle suurimman osan, niin eihän sulla jää niinku mitään siitä. Niin onhan se vähän silloin, että ei se silloin toimi niin kuin se on tarkoitus. Mutta ymmärrätkö sen naisten näkökulman taas siitä, että kun ne on niin valikoivia sen suhteen, niin toki... Niin. No joo, siis totta kai mä ymmärrän, ne ajattelee sitten, että miehille kelpaa mikä vaan, mutta ehkä naiset asettaa korkeampaan arvoon sen, että sulle tulee mätsi. Musta tuntuu, että miehenä, jos sä saat mätsin, niin se ei merkkaa vielä paljon. Mutta sitten jos sä meinaat nähdä, niin sit se rupeaa merkkaa enemmän. Taas naiset, ainakin mun ystäväpiirissä olevat naiset, niin ei ne mätsää ne mätsää vaan, jos ne oikeasti haluaa nähdä. Ja jotkut jopa miettii, että ne mätsää vaan, jos siitä voisi tulla parisuhde. Ja tiedätkö sillä kun musta tuntuu, en mä tiedä mitä sä oot mieltä, mutta onko miehillä noin tarkka se ajatustapa siitä? Hei, miehet vetää kaikki. Me joskus istuin jossain, mennään yhden äijän, kun se veti, niin se vaan veteli tälleen enää oikealle. Niin. Ei tietenkään ole. Ja varmaan, me en tiedä, onko tämä, tajuaako naiset. Me luulen, että ne tajuaa tämän, mutta sitten ehkä joku nuoremmat naiset ei aina tajua sitä. Me en tiedä, että Sottainenkin tajutaan sen jollain tasolla, että kun ne vetää, tai siis ne saa niin paljon niitä mätsejä, niin kuin sä sanoit äsken, niin suurin osa niistä miehistä ei halua muuta kuin panna niitä naisia. Niin. No se on vaikea sanoa. Koska me on nähnyt taas Threadsissa semmosia vanhempia naisia, jotka on kirjoittanut, niilläkin on ihan järjettömiä määriä. Niin jos se, että niillä on järjettömiä määriä mätsejä siellä, tai osumia ja tykkäyksiä, niin sehän tarkoittaa, että iso osa miehistä, nuorista ja vanhemmista on, koska se mun muistaakseni Tinderissä on suurin osa kuitenkin on nuorempia miehiä. Ja Hintsissäkin varmaan, niin no oletetaan, että sanotaan vaikka 40% niistä on nuoria miehiä, tai 50%, joka, niin miten se luuleeko, että ne haluaa niin ei ne ole niin kuin minä, en meitä. No. Musta tuntuu, että sä haluat naimisiin ja lapsia ja... En halua. Niin. En mä halua. Mä en todellakaan halua. Mitä se niin? Millä littua tuo rassi heittelee? Ei. Haluatko se? No en ainakaan nyt. Niin. Joskus voi olla kiva, jos löytyy se sopiva henkilö, niin... No naimisiin menosta en, mutta mä en oikein ymmärrä sitä. Tai omalla kohdalla en näe siinä järkeä, niin kuin mennä jossain kirkossa naimisiin kai. Niin. Tai mitään semmoista, että nimi pitää laittaa paperiin, mutta joku semmoinen rakkauden juhla ihan ok. Ja lapsia olisi kyllä kiva olla joskus, mutta... Kiitos, kun kerroit meille tänään. Se on unelmasi. Lapsiakin olisi kivaa. Mutta ei todellakaan nyt. Niin ei nyt. Ei tunnu yhtään sitä, että on eri jutut elämässä. Mutta saatiinko me nyt käsiteltyä tää? Mun mielestä me saatiin aika käsiteltyä tää. Onko sulla joku kysymys vai mennäänkö seuraava osio? Ei, siis no musta toi oli niinku itsestään selvä homma. Että... Mutta mielenkiintoinen aihe varmasti mietityttää monia. Mutta niin, sit se kyllä sitten, että jos sä oot hyvännäköinen mies, niin ne saa ne suurin, niinku tosi hyvännäköinen, että mä en tiedä mikä se on, joku top 20% tai jotain top 5%, niin niille ne naiset sit swipea, ja sit se on tosi pahaa, kun jos sä putoat sen keskiarvon alle, niin sit sä et saa melkein yhtään mätsää. Sen takia se on tosi karu se
Tinderin maailmalla. Ja me joskus riidellyt vähän naisten kanssa, no en riidellyt, mutta kiistellyt jostain semmoistakin asiasta, että kun ne ei suostu uskomaan, että joku miehet ei saa pareja sieltä. Niin, joo. Kun se jostain syystä tämä on aina semmoinen asia, mikä jää täysin, ne ohittaa sen täysin. Myös, niin me monessa asiassa samaa mieltä naistenkin kanssa siinä jossain asioissa siellä, mutta ne ohittaa monesti sen kohdan sieltä, että siellä on paljon sellaisia miehiä, jotka ei saa mitään sieltä. Et ja sit, me muistan, joku eilen kommentoi sitä silleen, että me katsoin sitä kommenttikentästä, että miesten pitäisi niinkö panostaa itseensä ja katsoa peiliinsä, että miksi ne ei saa sieltä mitään. No mut joidenkin kohdalla vaikka miten ne panostais. Niin ei sieltä tule mätsejä. Siis en tarkoita millään, se on vaan niinku fakta, että sieltä tulee ihan muutamia niitä mätsejä. Se on niin karu se. Ja se algoritmikin, mikä Tinderissä on, jos paljon mätsejä, niin se pudottaa sut niinku alemmas. Ja Sanotaan, että sä oot oras, ton näköinen, niin oras, joka näyttää aina hyvältä, bla bla bla, noin hampaat, mutta sen sijaan, että sulla olisi se 25-senttinen megalomaaninen, ei se ole. niin sulla olisi semmoinen normaali, ja sitten se olisi pituudelta se kuin 167. Niin mitä se tekisi? No mä luulen, että Tinderi ei olisi niinku se paras paikka silloin. No mitä sä tekisit silloin? No, se on 167, se on niin mä saisin naisia, se on se kysymys, eikö niin? Niin. Ja sä tiedät, että vaikka naiset sanoo mitä tahansa, niin ne sanoo sen tälleen, tuo oras on niin hyvän näköinen, mutta se on niin lyhyt. Joka tavalla. Ja sehän vähentää sitä komeuttakin samalla siinä sitten. Ne. Vaikka olisi kuinka komea, jos olet lyhyt, niin sä et ole niin komea. Naisten mielessä. Niin. Mutta siis miehet näkisivät niin sun kasvoista. Että jos sä ottaisit pelkän kasvokuvan, niin se näyttäisi, että sä olisit malli. Tai niin se toi, mitä se on nyt. Niin, komea arabi. Vaikka se on arabi. Mutta niin. Sehän ei pakosti näkyy sinne Tinderissä heti. Ei näkyy. Mä oon lyhyt. Mutta mitä sä tekisit? Mitähän sun menee treffeillekin? Niin. No sit menee sinne treffeille ja sit toivoo, että mun luonne on sen verran hyvä, että se ei haittaa sitä naista. Mut kyllähän joskus ne kysyy myös, kuinka pitkä saa viestillä. Niin kysyykin, siis totta helvetti sen kysyy. Sitten pitää sanoa 142. Niin niin mä joskus tein silleen, joku on kysynyt, niin mä sanon, että mä 163. Sitten me annetaan se mennä hetken aikaa se keskustelu ja sitten me on niin nopeasti, että ei. Niin, koska se voi olla, että se olisi muuten loppunut se keskustelu. Niin. Joku kerran poistui, mutta samalta. Tuohan on niinku uskomatonta mun mielestä. Niin. Että se on niin semmoinen. Ja sitten naiset suuttuu, kun niitä arvostellaan niiden painosta, mutta sitten. Niin, mutta sitten miehet voit niinku sulkea, lyhyet miehet saat sulkea pois kokonaan. Ei niistä on mitään. Toi on muuten mielenkiintoinen. Sori, mä keskeytän. Ei mitään. Mutta toi, että mä sanoin, ei mennä niiden naisten painoon sen enempää, mutta jos naisten painoa arvostellaan, niin naiset suuttuu ja kaikki muukin suuttuu. Mutta jos miesten painoa arvostellaan, niin suuttuuko jengi? Ei en mä usko. Ei ainakaan samalla tavalla. Niin. En mä tiedä. Jos joku on tosi lihava ja sit siitä joku sanoo jotain, niin kyllä varmaan ihmiset mieskin. Me silleen tekisi tietenkään, niin. Me arvostelisin tolleen, mutta se on mielenkiintoinen ilmiö. Se on jokaisen oma asia. Niin. Mutta tuossa on jännä tulee sellainen kaksinaismoralistinen juttu ainakin mun mielestä, että jos se 167-senttinen oransa ei pysty muuttamaan sen pituutta, mutta painoa pystyy muuttamaan. Niin tavallaan, jos jotain pitäisi arvostella, ihan sama oliko se naisen vai miehen, niin mieluummin kuin pituutta, niin painoa. Koska siihen voi vaikuttaa, mutta pituuteenhan sä et voi, ellei sä me leikkaa jotain sun sääriä poikki. Niitähän tekee. Se on ihan sairasta. Jos olisi tarpeeksi fyrkkaa niistä. Niin. No en mä silti tekisi. Ne jätkät kävelee. Mutta yhtäkkiä se kävelisit sieltä silleen. Eihän voi ikinä urheilla samalla tavalla kuin ennen. Ei se näykään. Ja mietistä tuota kaikki vaatteet pois, niin sulla on semmoinen tekojalat siellä. Eikö siis sehän menee niin? En tiedä, mutta. Sä tiedät, että ne pistää luun poikki tyyliin, jompikumpi en tiedä. Ja sitten ne pikkuhiljaa. Mutta mun päässä sulla oli semmoinen robottijalat. Okei, mutta mennäänkö me sitten seuraavaan osioon? Tämä on varmaan loppukäsitelty aihe. Joo. Heitänkö mä täältä jonkun jutun nyt vaikka? Joo, mennäänkö me sitten siihen, mikä se on se tunnustuksia, tarinoita, vaikka mitä? Tää on, tää on vielä hyvä kysymys. Mä haluan käydä tän Threadsissä. No tämmönen naispuolinen henkilö, vaikea sanoa, no ei sillä väliä, punaiset hiukset näkyy tuossa pikkukuvassa, niin miehet, huutomerkki. Nyt selvitetään tää, eli mikä on se asia, joka tekee naisista vaimomatskua. Okei. Täällä on hyvä kommentti. Mitä mieltä tästä kommentista? Kans naispuolinen henkilö laittanut tänne, että
mä en halua olla yhdellekään miehelle vaivamatskua. Oikeesti. Ja kiinnostaisi tietää enemmän tuosta henkilöstä, mutta se on saanut tykkäyksiä paljon tuo kommentti tässä. Niin. Mutta siis se oli naisen aloittama ja nainen on sitten... Nainen on kommentoinut, joo. Niin. Äijä voi vastata, mä etin tästä samalla. Mutta tuo on vaikea vastata, kun me aloitetaan vain. Mutta joo, okei, se tulee yleisellä tasolla. No, sanotaan, että sä oot treffeillä. Niin. Ja nainen sanoo, tai mikä voisi olla semmoinen asia, mitä nainen sanoo, että sä mietit, että siitä ei voisi tulla sun vaiva? Voitko sä tajuta sen heti siinä treffeillä? Voi. Mutta siinä on myös semmoinen nyanssi, että niissä kemioissa, semmoinen, niin mua ärsyttää se sana, että joku kirjoittaa sille, että kemia toimii, mutta siinä on myös semmoinen, että jos me nauraan ihan hulluna sen naisen kanssa siellä ekoilla treffeillä ja meillä on superhauskaa ja se huumori jotenkin, me ei tarkoita sitä, että se on silleen, että mun pitää tehdä jotain sen eteen, vaan me aletaan spontaanisti vaikka nauraa, niin se on aika helvetin hyvä merkki jo silloin. Niin. Ei parisuhdetta siihen voi perustaa, mutta kyllä sitä ensimmäinen asia, että se tuu toimeen sen ihmisen kanssa. No joo, totta kai. Kun sitähän on semmoisia treffejä, että me ei vaan mietitä, että kun me päästään, niin me vetelen mutta susta tulee vaimo tunniksi. Kiihkeä rakkaus. Niin. Tuihin verran. Niin. Löysitkö niitä? Joo, mä löysin. Täällä on... Tässä on yli 400 tykkäystä tässä vastauksessa. Joo. Tämä on vähän pidempi. Itellä se, että ei juokse jokaisen seipään perässä kerjäämässä huomiota. Haluaa sitoutua justiinsa vain ja ainoastaan meikäläiseen. Huumori mätsää ja kumpikaan ei pahota mieltään, kun lauotaan rakkaudesta toisiimme vähän huonoja vitsejä välillä. Ja kaikesta voidaan puhua oikeilla termeillä. Ja se, että naisten itsetunto ei ole kiinni siitä, miten paljon irtoripsiä ja irtokynsiä on liimattu kroppaan kiinni. Ja miten paljon maalia on pinnassa, vaan nainen kelpaa aitona ittenään mulle. Onko tällaisia olemassa? No on mun mielestä. Tuo oli se hyvä vastaus. Mä dikkasin tuosta. Niin siis on hyviä pointtereita tuossa. Mutta tavallaan kyllä toi asia ei olisi niin vaikea ihmisille, jos jengi löytäisi niitä kumppaneita tosi helposti. Sehän on tosi vaikea löytää semmoista kumppania. Johtuuko se siitä vaatimuksista, mitä on. Mutta siis kyllä mä väitän, että miehenä mun vaatimukset ei ole kuitenkaan ihan niin kovia. Okei, no. Niin, se parisuhteen ja niinku, musta tuntuu, että tässä menee raja. Oikeastaan mä keskustelin yhden Mimmin kanssa just eilen tästä samasta aiheesta. No. Me vietettiin aikaa yhdessä ja me jotenkin päädyttiin siihen, että saako naiset ja miehet yhtä helposti seksiä? Eli saako naiset yhtä helposti, tai jos mies haluaa. Niin se Mimmin mielestä, että se oli ihan sitä mieltä, että saa. Se on molemmille yhtä helppoa. Niin, koska mekin on riidellyt tosta aiheesta, tai kiistellyt. Niin. Ja mulla rupesi melkein ärsyttämään se. Mä yritin vaan pysyä niin neutraalilla, mutta se, miten se voi ajatella, että se on... Niin uskoksä, millä se perusteli sitä? Ei se hirveästi perustellut, se vaan sanoi, että se on niin. Sitten mä olin sillä, että ei se niinku, siis nainen voi mennä baariin. Tällä osoittaa. Niin voi. Ja sieltä tulee 10 miestä, että niin sulle. okei. Niin. Meppä miehenä tekee näin, niin sä saat potkut, sä lennät pihalle siitä baarista. Niin. Mutta eihän se voi oikeasti uskoa tuohon. En mä tiedä. Siis eihän sun tarvitse mennäkö sinne baariin, niin sä näet, että siis siellä on lukemattomia miehiä, jotka ei saa mitään. Niin. Muuta kuin äijä sä oot nähnyt siellä, ne samat äijät on aina siellä. Niin, ne yrittää Niin. käynnissä. Mehän ei edes käydä hirveästi baareissa, mutta kyllä sieltä Kyllä me ollaan käyty. Niin ollaan käyty, joo. Niin suurin osa äijistä lähtee siellä. Niin, ja ne yrittää koko illan ja sitten ne lähtee. Niin. Mut sitten päästiin mielenkiintoiseen juttuun. Mun mielestä tää on käsitelty ja tää on selvä, että naisten on helpompi saada kuin miestä. Mutta sitten jos tullaan parisuhteeseen ja naimisiin menemiseen, niin. ja palataan vähän taaksepäin, ja. Niin siinä ehkä se pallo siirtyy sitten. Mitä sä oot mieltä? No joo, toi on itse asiassa toi itse todella hyvä, että se sanoit ton, koska mun se seuraava osio liittyy nimenomaan tähän. Okei. Mennäänkö suoraan siihen? Niin, koska se liittyy suoraan tähän, jännästi se intuitiivisesti menit suoraan siihen. Eli puhutaan parisuhteen. Tää on vauva.fi.
Ja. Klassikko. Keskustelu. Klassikko. Ärsyttävin tapa, jolla miehesi tapaa ehdottaa rakastelua. On kirjoitettu oudosti. Joo. Parisuhteessa. Ärsyttävin tapa, jolla miehesi ehdottaa rakastelua. Mä luen sulle täältä parhaita paloja täältä. Joo. Tää on jo hyvä alku. Niin. Just mä tiedän, että tää on semmoinen aihe, mikä ärsyttää naisia. Mm. Jos, 40 äijä ja puhuu sängyssä vauvaa seksistä. Voisin kuvitella. Voisin kuvitella äijä. Jos sä oot siellä semmoisen vanhemman naisen kanssa ja sä oot viimeessä isoa tissiä sen sylissä, niin se olisi vitun sairasta. Mulle tuli mieleen niinku sellainen vaippa, että mä niinku vaippa. Mut siis tää, että puhuu vauva äänellä seksistä. Niin, mikä vauva ääni? Ei oo sillä. Okei. Mia. Me siis niinkö, me saamme mielikuvan, mutta niinkö, mikä vittu on vauva ääni? Varmaan semmoisella lapsen omaisella äänellä. Miten se sanoo niinkö, että... No äijä vois olla sillä, että Pirjo, saisiko se? Mutta kun me on vähän sellainen niinkö, me on kyllä niinkö tossa luki, että tässä lukee vielä, että mä haluan miehen. Niin mä olisin silleen niinkö les kädessä siinä ja en millään fucking vauva äänellä. Joo, Okei, seuraava. Kysy jo päivällä, että miten on illalla tai haluttaisiko illalla. No kuule, kun kysäisit, niin ei. Niin kuin joku aiempi sanoi, homma on torpedoitu jo siinä vaiheessa. Siis mä oon vähän samaa mieltä. Niin. En mä niinku mä vihaan, jos joku seksi pitää suunnitella. Ja. Siis musta se lähtee se niinku koko juju siitä. Niinku että jos sä laitat jonkun ajan, että tänään illalla kello 8. Niin, mä muistan yhden parisuhteen, missä me olin, niin me saatoin tehdä tota jo vähän silleen, että tänään, mä olin nuorempi, ja me tein jo semmoisen virheen, että me olin silleen, että tänään illalla pannaan tai jotain niinkö. Niin sit me tajusin niinkö myöhemmin vasta toi jutu, että se ei niinkö toiminut. Ei se toiminut. Se pitää sellainen, tiedätkö, intohimolla lähteä ja että siinä on se juttu, että se momentum ja se lähtee sillä niinku. Täällä oli monta naista kirjoittanut spontaanisuus. Just spontaanista mä meinaan. Että sit kun ne halut tulee päälle vaan molemmilla, niin silloin, eikä sillä että no niin, nyt me aletaan harrastaa seksiä. Niin, sillä ei. Täällä on ihan loistavia nämä. Ottaa munan esiin ja heiluttelee löysää kaluaan. Kyselee, että haluttaisiko se. Joo, tosiaan haluttaa. Totta kai heti kun nähdään heiluvan löysän kullin, niin jopa seksiä on tehdä. Tässä on vähän sitä naisten miesten eroa. Koska mieshän, jos nainen ottaisi vaan esille vaikka rinnan tai jotain, niin kyllähän se lähtee. Se lähti sillä. Naisilla se ei mene niinku yhtään. Siis eihän me tarvita muuta kuin, että me nähdään se perse. Niin. Sille, monta kertaa me ollaan käyty kaupungilla ja se näet jonkun perseen ja sit se sanoo, että nyt. Me menen himaan ja vedän käteen. Tai jotain viestejä. Okei, sit jatkuu. Saunassa tökkii selkää, niin jos istun alempana löysällä kullilla ja kysyy, voitaisiko me täällä. Tämä on pommi varmaan. Kannattaa kokeilla. Niin. Kysyy suoraan, että voitaisiko me panna, ootko märkänä. Joo, totta kai olen ensin tiskiä laittaa se todella märkänä ja odottelen vai tuota kysymystä. Täytyy sanoa, että me muistamme on yhtä sellaista naista, se tiskas siinä, niin me menin takapäin ja oloin suoraan nussimaan sitä. Mutta me ei kysynyt mitään, me vaan heitin munapilluun. Joo, pane. Joo, mutta se pitää olla siis, niinku, että se on selkeä. Mutta se oli eka treffi, tiinkö? Joo. Miksi et suostu? Säkin kuitenkin saat. En ymmärrä, miksi et halua orgasmia. Voin tehdä sulle sen jälkeen, jos et saa seksinä. Mä en ainakaan voisi kielläytyä, jos tietäisi, että saan. Ei tommonen väittely. Niin. Tai siis tiedätkö, tommonen argumentointi seksistä, se on ihan sairasta. Niin on. Ihan uskomatonta. Niin siinä vaiheessa joku muu ei ole siinä parisuhteessa mätsänyt varmaan. Sä joudut olemaan sillain tinkaamaan. Niin. Ja suurin osa näistä oli oikeasti, varmaan iso osa näistä oli semmoisia, että se mies tökkii munalla ja niin jossain lusikassa vetää, tai just silleen, mutta se alkaa tökkimään jollain tavalla.
Mä en oo yllättynyt. Onko se yllättynyt? No, en sinänsä ole. Ei. En. Ja voit sanoa, että varmaan oot jossain kohtaa tehnyt jotain näistä. No, ei ehkä siinä mielessä, mä yrittäisin saada seksiä, mutta vedin joskus ekse eessä niinku just muna jossain esille. Mitähän se meni? Mä tulin suihkusta, sitten mä avasin pyyhkeen näin ja sitten heiluttelin munaa. Ja sit se oli jotenkin sillä lailla, että tiesitkö sä, että ei toi ole mitenkään erityisen seksikästä. Niin. Sitten mä olin sillä lailla. Niin siis, Sitten muna piiluu. mulla on tossa jotenkin sama juttu, että mä oon tehnyt tommosen samanlaisen jutun, mutta mä oon ehkä intuitiivisesti jotenkin tajunnut siinä tilanteessa, että tää ei oo niinkö, tää on vaan hauskaa. Niin. Mutta se ehkä vanhempana on sit vaan oppinut sen jotenkin, että jos sit alkaa niinkin jotenkin, ei kysele mitään. Niin. Onko se sellainen iso juttu, että ei kysele mitään? Niin. Mut kyllä se niinku, kyllä se pitää osata rakentaa se, mun mielestä se semmonen, mikä se on suomeksi, niinku Semmoinen hetki. jännite. Niin. Semmonen, niinku. Et ei se sit vaadi sitä kyselyä, kun se on selkeä, niinku, että sä näet toisen silmistä, mitä se niinku haluaa, niin eihän siinä tarvitse mitään sit niinku kyselyä. Mulla oli joskus semmoinen, kun me tuli himaan töistä, niin mun eksä istui sen sohvalla ja sitten se katsoi mua silmiä ja sanoi täällä, että mä täällä vaan istun ja kukaan mua ei pane. Sä kyllä sitten panet. Se ei antanut mulle siitä. Se oli jotenkin, se oli vähän outoista parisuuden vääntää just siinä, että sit mä olin ihan, mutta totta kai mä tuun panemaan, niin se ei jotenkin ollutkaan fiiliksellä siinä. Se oli tämmönen ihme vitun fucking peli, tiedätkö. Okei, jännä. Mutta mitä vähemmän me halusin sitä panna, niin sitä enemmän se halusi mua. Sitä enemmän mitä me halusin sitä panna, niin sitä vähemmän se halusi antaa mulle. Joo. Sen mä oon huomannut kanssa, että jos on etenkin niinku pidemmän aikaa se, että parisuhteessa se nainen huomaa, että sä haluat usein ja se joutuu niinku vähän niinku antaa pakkeja tai kieltäytyy, niin se ei ole niinku hyvä. Että se ei ainakaan paranna sitä asiaa sillä lailla. Joo. Eli yhteenvetona voit heilutella munaa niin oras ja silleen, mutta älä odota, että saisit mitään siitä. Niin niinku, että se ei ole seksin kannalta ehkä se seksikkään asia, mutta ehkä se voi olla ihan hauskaa. Typerien ja nolojen kysymysten ketju. Kysy mitä vain, muut vastaavat ilman veetuilua. Niin siis tää oli oikeesti, tää ei liity millään tavalla mihinkään. Nämä on oikeasti todella tyhmiä nämä kysymykset. Koska mulla heti pomppasi tää ensimmäinen juttu, koska meidän yhteinen tuttukin on tämän ammatin harjoittaja. Voiko hierojalle mennä ilman lihasjymeä ihan vaan nautiskelemaan? Ai niin, tästä tuli jotain juttu. Mitä hieroja tähtelöt pehmeä lihaksista hierottavana? Vittu, tääkin tuli tuhlaamaan mun aikaa. Ja tätä on miettinyt jo vuosia. No siis totta kai onhan sitä erilaista hierontaa. Urheiluhierontaa varmasti mennään silloin, kun oikeasti on niitä jumeja, mutta voitte se mennä semmoiseen rentouttavaan hierontaan. Niin, onko tässä vähän tämmöinen niin piilorunkku mielessä? Tai semmoinen, niin kuin, onko tässä seksuaalinen jännite siellä? Tai semmoinen, tiedätkö, että siinä on semmoinen pieni fetis. Fetis on se sana. Niin. Että se menet siinä niin henkisesti. Ei, mulla ei tullut mieleen ekana toi, mutta voihan se olla. Kaikkea ihmisellä on niinku ensin voi olla fletissä. Meni jo siitä. Mutta tosta tuli sen meidän yhteisen kaverin se kommentti mieleen. Sehän oli hauska. Ihmisillä on se pakkomiele, aina kun sä kerrot niin, että sä oot hieroja. Niin joo. Niin pakkomiele sanoo, että hei mä tuun joskus sun luo hierotaan. Joo, toi on niin totta, koska toi toimii myös niin kuin muissakin jutuissa, niin kuin puhuttiin. Niin esimerkiksi se, koska Oras on mustavyöjutsussa ja sitten se törmäät johonkin tyyppiin. Sanotaan, että me on se tyyppi, kehen se törmää, että mua Oras ei ole nähty pitkään aikaa, että niin sit me aika nopeasti sanoo sulle, että kun me on ollut, ajatellaan, että me on reenannut joskus, me on lopettanut, niin me sanoo, hei nyt kun me näin, niin me tuu joku päivä painimaan. Niin. Ja mä tiedän, että on oikeastaan sä... Se on ikinä vittu. Tai sit sä saattaisit sanoa, että joo, että mä en oo nyt niin hyvässä kunnossa. Nyt mä meinaan käydä puntilla, sit mä palaan, kun mä oon kunnossa. Vaikka ei se niin mene, että sä oot vaan tullut sinne paineen ja sit... Ja sit jos oikeesti tulee, niin se on jopa semmonen vähän yllätys. Niin. Silleen. Mut suurin osa ihmisistä, niin tässä hierojatapauksessakin, ne vaan sanoo, että me tuu joku kerran. Se on joku semmonen tarve miellyttää, tai joku semmonen inhimillinen juttu, että ajattelee, että mulla on velvollisuus, kun sä oot hieroja, niin tullut sun luo hierontaan. Tai niin kuin se meidän kaverikin sanoi, että eihän se todellakaan ajattele niin, että kaikkien pitäisi tulla sen luo hierontaan. Sama on, kun mä suunnittelen taloja. Niin. Aina joku sanoo,
sä voit suunnitella mun talon sitten. Niin vaikka ne ei ikinä, niin, Ei ole yksikään semmoinen Niin. tullut vielä. ja siitä niin kuin, tavallaan aasinsiltana myös se, mitä sä sanoit, se sama kaveri toimii myös tuohon sun juttuun, niin sit, jos se tulisi, niin se tulee, siinä on aina semmoinen taka-ajatus, ja siinä on se, että ne haluaisi jonkun alennuksen. No joo, se. Niin. Et poikkeuksena tietenkin tuo reeni-juttu, että joskus ne tyypit sitten ilmestyy oikeasti. Mutta me itse asiassa eilen, Sitten kun ne ilmestyy. me oli eilen iltalenkillä ja törmäsin yhteen tyyppiin, joka soittaa levyjä tuolla yhdessä paikassa. Sitten oli puhetta kaikista näistä meidän projekteista, niin siinä kohtaa me en niin sanonut mitään semmoista, tiedätkö, sille, että miten se sanoi jotain siinä, niin kuin, että kun se soittaa niitä levyjä, joo, tämä mun tuli mieleen, niin sitten me en sanonut sille, että me ei tule käymään joku kerran. Se, mitä mulle tuli sama idea teko mieleen. Joo. Niin, että mä olisin sanonut sille, ai niin, soitakin, mun pitää tulla, Niin, sinne, joo. vaikka mä en ole ikinä menossa. Niin. Niin se on sama piirre, se miellyttävistä tarve. Okay. Miten sä vaan jätit sen tekemättä? Mä jätin se tekemättä, mutta meille tuli yksi toinen aihe, mistä me mennään lounaalle. Me ohitin sen aiheen. Mutta meille tulikin yksi aihe, mistä meidän pitää puhua. Ja me mennään... Se on hauska, jos sä olisit sanonut jotenkin, että joo, no, et mä en tule kyllä ikinä siellä käymään, mutta voidaan käydä lounaalla. Ja mä en tiedä, mistä johtuu, kun se on itse asiassa, se soittaa tosi hyvin levyjä, mutta se paikka, missä soittaa, on aina ollut vähän semmoinen, että siellä ei ole jengiä hirveästi. Mutta siis on ihan hauska, miten tuo sama kuvio, siis sehän toistuu niinku varmasti vielä tosi monella eri alalla ja semmoisella, että vähän niinku, mä en tiedä, onko se niinku kunnioituksesta, miellyttämisestä, arvoista vai mistä, niin annetaan semmoinen vähän niinku lupaus, että tehdään tai tullaan. Ja... Tästä toinen juttu. Sama juttu, mutta niin tämä mua ärsyttää monesti. Tämä on tullut mun exiltä ja monelta naiselta. Niillä on joku tarve tehdä. On myös miehiltäkin, ei pelkästään naisilta, mutta suurin osa niin järjestää mun exiltä kaikilta ja sitten naiselta. Ne sanoo, että niin sulla on hyvä se podcast, mutta me en ole ikinä kattonut jaksoakaan. Okei. Mikä vitu juttu toi on? Niin, miksi sun pitää mainita se? Niin. Me on kattonut niitä klippejä, mutta me en ole ikinä kattonut yhtä. Niin. Miksi? Antaako ne liikaa sit, jos ne sanois, että ne katsoo niitä jaksoja ja ne on hyviä? Tiedätkö, onko se liikaa? Kyllä jokainen tietää, että ne on ainakin vähän sen kattonut niitä. No etenkin varmasti niinku eksät. Niin. Siis sehän on täyttä paskapuhetta. En vois kuvitella, että sun eksät ei olisi kattonut sun podcastia. Niin kuin, että kyllä mäkin uskon, että jos mun joku eksä niin näkee, että mä teen nyt sunkaan bodia, niin kyllä ainakin jonkin verran katsoo, että mitä tarinaa, onko siellä musta tarinaa. Joku sun eksistä sanoo sulle, että kun se näkee nämä klipit, että hyviä klippejä, mutta en ole katsonut niitä erikseen. Miksi pitää näkee erikseen? Ja loppupeleissä niin eihän sillä ole mitään merkitystä mulle edes, katsoako ne niitä vai ei. Tiedätkö, ei mulla ole mitään väliä sillä, koska... Ne katsoo, ketkä siitä saa jotakin niitä kiinnostaa. Niin ja sit kun sanotaan, että se eksä sanoo sulle niin ei me ikinä tiedetä, että katsoako niitä oikeasti vai ei. Niin. Niin oletuksena, että ihmiset on rehellisiä, mutta sitten tommosessa jotenkin semmoinen... Niin on se vähän sillä epäselvää, että onko se nyt katsonut vai ei. Niin. Mutta sillähän ei ole meille mitään merkitystä, onko se katsonut vai ei. Se pitää mainita, se on hauska tommoinen piirre, että se on niin. Vähän niin kuin kiinnostaa, mutta ei oikeasti kuitenkaan. Niin en voi näyttää yhtään, että pitää jollain tavalla, tämä on niin älytön sosiaalinen juttu, että en voi näyttää, että millään tavalla pitäisin susta enää. Mä luulen, että tuota samaa ilmiö, jos ei nyt puhuta pelkästään bodista, niin toistuu vaikka somessa. Joo, siis joo, niin kyllä. Myös ylipäänsä. Kyllä. Että ne oikeasti tietää, mitä sun elämässä tapahtuu, mutta jos te keskustelette, niin sitten ne on olevinaan sillä lailla, että ei ne tiedä. Niin. Mutta meillä on pari vielä näitä tyhmiä juttuja. Tämä meni, joo. Ja. Miten se hämähäkki saa tehtyä niitä pitkiä seittejä? Hyppääkö se ensin kauas ja piereen seittiä? Vai sylkeekö seittiä ja sitten kivittää sitä Ju en todellakaan kehtaa tätä keltaa kysyä. Mutta se on kirjoittanut se siinä. Niin. Kyllä se voi nimettää aina kirjoittaa. Siis miettii ihmeellisiä asioita. Niin miettii. Mutta ne ei sano niitä ääneen. Mutta siis tää on ihan kultakaivos tää. Eiks tää... Mun mielestä tää oli hyvä. Niinku, saatiin hommat toimii. Ja musta tuli hauska istua Eijan kanssa. On ja näistä... Tää on ehkä tämä, mitä me haetaankin, että meillä joku tämmönen juttu, se vaan lähtee johonkin suuntaan. Sillä, että me yritetään lisätä tietenkin näitä kysymyksiä. Niin ja ehkä ne osiot selkeytyy. Niin. Ja tällainen, mutta tässä tulee koko ajan pyörimään tämmöisiä tunnustuksia, kysymyksiä ja tarinoita. Et mullakin olisi täällä ollut pitkiäkin tarinoita, mutta ensi jakso lisää.
Ja mikä fiilis? Ihan hyvä fiilis. Tuntuuko susta, että me naurettiin nyt tarpeeksi? No ei meillä joskus meidän jutut lähtee sillä lailla, että molemmat on vittu nauraa ja räkättää. Ja, mut tää oli aitoa. Tää oli niinku, miten tää meni meillä nyt. Ja, Niin. ja sitten jossain vaiheessa ehkä tulee semmoistakin. Me tykkäsin tästä. Tää oli jotenkin tosi vapautunut tää. Tää lähtee tästä muotoutumaan. Mut lähettäkää niitä DM:iä. Tuohon tulee sähköposti. Äijän sairaampi juttu. Niitä tulee siis Ei ne tulee niin, tästä ei voi tulla. niin tähän joku 20 jaksoa, niin sieltä tulee sitten niinku. Pääsee vielä vähän syömään tuolta minkälaisia tarinoita. Ja totta kai mä haluan teiltä niitä. Kommentoikaa, laittakaa tuohon sähköpostiin niitä tarinoita. Ja meidän DM voi heittää, jos on semmosia, että pystyy heittämään ihan nimellisenä. Nimellisenä joo. Ja siis totta kai eihän me niitä nimiä nyt julkaista. Ei me julkaista mitään tietenkään. Kaikilla on vale-sähköpostia, niin voitte sitä kautta Teillä pistää, niin. Kyllä. Mutta tää on iso kukko Ensimmäinen jakso takana ja kiitoksia. Kiitos.